Se on mennyt pumpun läpi ja sen takia. Nyt sekin vika. Täällä on öljypuhe vähän löysäs tältä kohtaa, mutta on sattunut. Se sillä lailla. Nyt ei tuu muurari, taksi, mutta tulee isä. Eipä tullut oikein mikään. Ei sitä vielä tiedä, se on vielä päässyt. Kohta napsahtaa. Muuten on hyvä avaa, mutta ei tällä saa kiinni. Oho, tämä on kyllä jollakin vielä kiinni. Onko kertonut sitä katot perkele? Mä sä oot kuule kaikki tarinat ja kertonut, että se on ikinä ollut kerrottava. Ei sun kanssa kyllä Tero pysty yhtään keskustelemaan niin kuin ihmisiä. Ristit on vain pelkkää kuulissa. Mikä siellä? No ihmeessä kova, jos on joku nostanut kannin sinne pölkipohjaan. Värpätä mikään. Ei voi. Tästä kun voidaan myydä palapeli jonne. 3D-palapeli. 3D-palapeli. Luultavasti kaikki osat tällä. Öljytikku vähän ahistaa. Mä näen kyllä sen. Se ottaa sitä irti. Sun pitäisi ottaa. Siinä on vähän hirttänyt sinne kiinni. Tuosta. Vähän samalla lailla kuin se on nyt siellä. No niin. 2020 kaudelle tarvittiin Mersun moottoriin sekä kermotimen laatikkoon kytkinkoppamuutos. Otettiin yhteyttä Pika Salmiseen, MS-koneistuspalvelut ja otettiin vauhtipyörä samalla Mikeltä, Mikke sponssaa. Ja oltiin siihen niin pirun tyytyväisiä, että kaudelle 2021 otettiin sitten Pemarin pieni kuusivaihteinen ja johonkin sopiva kytkinkoppa. Ei tiedetä vielä. Kerrotaan useassa ja vauhtipyörä vielä. Ei tiedetä mihinkä menee, mutta katsotaan siitä. Niin. No niin. Elikkä Mika Salminen, MS-koneistuspalvelut, kertoo meille Loodasta karvon verran, mitä on tehty. Joo, eli siinä on Teemulla tommonen Pemarin pieni kuusivaihteinen diiseli aski, mihin on sitten toi kytkinkoppa hitsattu ja siihen on sitten tehty tommonen pilletti vauhtipyörä, mikä sopii sitten toi SRE 765 kytkin-asetelma. Ja vaihdelaatikon muutos tuo yksinkertaisuudessaan tehdään sillä tavalla, että ensimmäisenä tuo vaihdelaatikko katkaistaan ja sen jälkeen katkaistaan tuo kytkinkoppa ja molemmat niin kun vaihdelaatikko ja tuo kytkinkoppa pinnoiltaan koneistetaan. Eli oikaistaan ne pinnat, eli ne on silloin suoria kun ne menee toisiinsa vasten. Sitten nämä osat kasataan jikiin ja se hitsataan sitten ulkoa 2 kertaa yleensä niin sen takia tähden, että se sitä varmasti kestää, niin kuin Teemulla on todettu edellisestä laatikosta varmaan kestää. Ja sitten kun houtukko on hitsattu, niin sen jälkeen hitsataan vielä tuolla sisäpuolelta, sitten kerran vedetään sen sauman vielä varmuuden vuoksi.
Ja kun on tuo laatikko sitten yön jäähtynyt tuossa villoissa, niin sitten vielä otetaan vaihdelaatikko sorviin ja oikastaan vielä toi moottori ja vasten menevä pinta sillain, että on sitten kaikki mitat, etäisyydet on kunnossa, että sopii toisiinsa osat, että kun tulee vauhtipyöreä vaihdelaatikko tulee samasta osoitteesta, niin ainakin sopii toisiinsa sitten. Että kytkinlevyiltä ja koodilla ja osat sopii toisiinsa. No niin. Eli yleisimmät kytkinkoppamuutokset, mitä on tullut tehtyä. Suosituimmat Volvo Vinokone, Mersu, Pensatti dieselit, Volvon Tinakone. Aika lailla suosituimmat. Ja nämä on vaan pieni osa siitä, mitä jikejä löytyy. Kyllä löytyy paljon jikejä vielä näiden lisäksi. Ja jos on joku semmonen projekti, mikä on erikoinen, luulet, että ei löydy, niin otat yhteyttä vaan Instagramissa, Facebookissa tai puhelimella vaan soittoo. Puhelin on melkein paras vaihtoehto. Niin katsotaan, että minkälainen homma tehdään, että voi sanoa, että kaikki onnistuu. Elikkä pojat pakotti mut tänne kameran eteen vaihteeksi esittelemään tätä mun E36-projektia. Elikkä perus 36 Koupe, 328 manuaali. Ihan kohtuu varusteilla 500 000 ajettu. Siirretty vähän ratapainoisempaan touhuun. Pidetään kumminkin suht tieliikennelaillisena. Ja Tonin kanssa tässä nyt istuteltu tuollaista jumalaista M60-moottoria sinne. Ja aika hyvähän malliin ollaan saatu, että Miika teki meille kartaanin. Teemu hitsasi vähän vaihteiston kannaketta. Vähän apsiyksikköä muutettu, sijaintia muutettu. Pientä siistimistä, öljyvuoteen korjailua. M60 putsattu. Vähän pakosarjoja touhailtu. Toni hitsaili erittäin pätevästi ammattitaidolla. Ja tähän muuta on tuotu. Kaikkia hienoa polton osaa on ostettu. Otetaan niitä vähän tuohon videolle. Kato, elikkä ollaan siinä vaiheessa, että suurin osa muokkauksista on tehty. Heitetään M60 sisälle ja ruvetaan pulttaamaan tavaroita paikalle ja pikkujuttuja siinä vielä on, mutta mä siirryn tuonne kameran taakse ja pistetään timelapse päälle ja katsotaan kuinka M60 suljahtaa tuon E36. No niin, elikkäs BMW-työmallakin alkaa hommat valmistumaan. Sisusta ollaan saatu oikeastaan täysin valmiiksi, että siellä on nuo säilytyspenkit vain, mutta muuten alkaa komponentti löytää paikkaansa, eli sinne tuli BMCltä shifteri ja käsijarru ja sitten jarrupaineen säädin. Ne vähän yritettiin sinne sillai suht siististi laittaa, että kumminkin katuauto tosiaan vielä. Sitten täällä moottorihuoneen puolella alkaa olla aika valmista. Puolan pojilta vain odotetaan vielä alumiinisyyleriä, niin saadaan tuo loppujäähdytysjärjestelmä toimintahan, että pikkulenkki käytiin ottaa tossa jo vanhalla syylärillä. Niin nähtiin, että suurin piirtein kaikki toimii ja lämmöt pysyy ja mitä ei suuresti vuoda ja kytkintä joudutaan vähän vielä ilmailemaan ja näin poispäin, mutta alkaa olla aika hyvin valmista, että päästään pian muihin projekteihin. Tästä sitten lisää joskus kesemmällä. Johtaja käski käymään tuolla hallilla. Se on kuulemma päivittänyt vähän kuljetuskalustoa.
tämmönen tällä kertaa. Miksi? Ja mikä? OM 604 tämmöisessä kuvan kauniissa kuljetuskalustossa ja höystettynä vähän terhakammalla pumpulla ja HX 35. Ei tiedä onko super tai mikä. Ja siksi vain, että koska me voidaan. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a Sisäpuolelle. Oho! Se jollakin vähän oli käynyt mahneeni. Joo, ei missä pojat. Ui! No niin. Kun se holosetti oikein se pyytää. Ja niin kuin huomaat, että tämä ei ole minun mitoitukselle, kun vaihdekeppi on 10 senttiä liian lyhyt. Ei uskalla kyllä lujempaa ajaa. Joo, eli tämmönen kuljetuskameli meillä. Se on tosiaan OM604 Versu vaparikone ja siellä on pikkusen herkistelty pumppu, isommat elementit, HX35 ja Mikkeltä tietenkin MS-koneistuspalvelu. Siltä tuli meille tänne laatikko ja laatikon hitsaus ja tietenkin vauhtipyörä. Vauhtipyörän jatkeena on normaalisti 765 SR ja 4-lapainen sintteri. Tämä vain ei, meidän keppiratkaisu ei ihan toimi sillä halutusti. Sille tehdään pieni muutos, mutta siellä on nyt 1.718 painetta. Tehoista ja nyttäneistä ei tiedetä mitä on, mutta tämmönen liikkuu ihan riittävästi, tämmönen vanha transistori. Kyllä soi mun puhelinkin. Oi vittu. Mä mietin, että kellä jäi radio päälle. Tää on ihan Viime vuonna laatikolla. Ei ne sponssannut kyllä laatikolla. Jos jotakin tulee. Mulla meni ainakin hyvä flow pilalle. Mulla oli just